Jälkeinen hengähdystauko on hyvin tärkeä. Mm. Osa 2. Vaihda ja salaa puhelinnumerosi. Ei herätä minkäänlaisia epäilyksiä, että kaveri, joka on ollut kaikkien saatavilla syyskasista tai 020202 palveluista, yhtäkkiä ei mitään tietoja löydy. Hän on vaan kyllästynyt. Niinpä. Sattunut esiin yhteyden. Rankaarska, terve, numeroni on salainen. Kyllä. Hanki tietämystä. Tää on sulle varmasti se. Eli pitäis vähän niinku selvittää, miten näitä varoja sitten pystyy hyväksikäyttämään. Sähän on tämmönen megaluokan sijoittaja, joka on rikastunut huomattomia määriä. Tämäkin pitää paikkaansa. Tulee saamaan huippuosingot 10 euroa. No niin. Tänäkin vuonna. Nimenomaan. Mm-hmm. Ja plusmerkki edessä. Joo, kyllä. Plusmerkki edessä. Ja sitten hyvin, hyvin syvälle suomalaisuuteen se taas menevä. Maksaa lainasi pois. No niin. Onks... Mitä, missä mikä tässä on se lausto voi? Mikä järki siinä on, koska